Suomen ei oo pakko nostaa rengasta. Meikälle voi tarjota lotion, ennen kuin mä palaan. Oliks sulla jellyfishia jossain? Meinaat sä, että jos menee pitkään? Mä oon palannut puoleen päivään mennessä joka tapauksessa. Näitten välistä. Ei haittaa, jos vähän valuu taakse. Täällä on kivaa vielä pari. Ihan suoraan. Ota kiveä kohta. Konstaa päin.